Oikein hyvää perjantai-iltapäivää kaikille ja tervetuloa seuraamaan tämän päivän ihan super mielenkiintoista aihetta. Mä oon Sonja, mä tuun Taiteen sulattamolta ja sen enempää itseäni esittelemättä mä annan puheenvuoron Suomen Kipu ry:n Petra Hänniselle. Mä seurailen tässä koko 2-tuntisen ajan chattia, joten laittelkaa rohkeasti sinne kysymyksiä ja kommentteja, ajatuksia, ihan mitä tahansa, niin saadaan teidänkin ajatuksia sitten mukaan tähän iltapäivään. Tervetuloa Petra. Joo, kiitos Sonja. Kiva olla täällä. Eli aloitellaan. Ja niin kuin Sonja sanoikin jo, niin on tosiaan Petra ja tuun Suomen Kivulta ja tänään puhutaan vähän kivusta ja jaksamisesta ja millä keinoin sitä omaa jaksamista ja hyvinvointia voisi arjessa vahvistaa, kun kipu kulkee mukana. Mun lisäksi täällä on myös tänään Suomen Kivun kokemustoimija Jani Ollikainen kertomassa omista kokemuksistaan ja ajatuksistaan aiheeseen liittyen. Ja ennen kuin mennään enempää itse asiaan, niin haluan muistuttaa siitä, että tämä luento tosiaan tallennetaan ja linkki tallenteeseen julkaistaan tuolla Taiteen sulattama ry:n verkkosivuilla ja sieltä löytyy itse asiassa myös semmoinen lomake, jonka täyttämällä sen tallenteen linkin saa myös suoraan sähköpostiin, mutta tallenne myös myöhemmin ladataan meidän YouTube-kanavalle. Eli jos Suomen Kivun YouTube-kanava ei ole vielä tuttu, niin tuon QR-koodin kautta pääsee siellä vierailemaan tai sitten kirjoittamalla tuon verkko-osoitteen internetin hakukenttään. Ja sieltä löytyy aika paljon erilaista sisältöä. Siellä on webinaaritallenteita, on rentoutusharjoituksia ja taukojumppavideoita ja kaikenlaista muuta. Eli jos kiinnostaa, niin käy ihmeessä kurkkaamassa. Vaikka tämä tilaisuus olekaan tänään täysin meidän järjestämä, niin mä ajattelin silti laittaa tähän alkuun nämä Suomen Kivun turvallisemman tilan periaatteet, koska me kuitenkin halutaan varmaan kaikki, että tämä luento on jokaiselle mahdollisimman mukava ja turvallinen kokemus. Ja nämä on vaan muistuttamassa siitä, että kunnioitetaan toisiamme ja huolehditaan yhdessä, että kaikilla on mukava ja turvallinen olo osallistua tälle luennolle. Eli niin kuin Sonja tuossa sanoikin, niin chatti on tosiaan auki koko tämän tilaisuuden ajan ja olisi ihan mahtavaa, jos saataisiin sinne teidän ajatuksia ja kommentteja ja kysymyksiä. Ja ei valitettavasti voida ottaa kantaa teidän mihinkään henkilökohtaisiin lääkityksiin tai diagnooseihin, mutta semmoinen kaikenlainen muu keskustelu siellä chatin puolella on enemmän kuin tervetullutta. Ja Sonja sitten hyvissä kohti poimii sieltä kysymyksiä ja ajatuksia ja kommentteja esitettäväksi ihan ääneen. Tänään ollaan tosiaan tärkeiden aiheiden äärellä. Ja ensiksi meillä on luvassa vähän tuommoista teoriapainotteisempaa, eli vähän puhutaan kivusta ja mielen hyvinvoinnista, miten ne on yhteydessä toisiinsa. Käydään läpi jaksamista ja voimavaroja, mitä ne oikein tarkoittaa. Sitten meillä on kokemustoimija Janin puheenvuoro, niin kuin tuossa siitä mainitsinkin jo, ja tauko pidetään noin kello 13.45. Aika ei ole mikään kiveen hakattu tuo aika, mutta tauko on siis tiedossa. Pidetään siinä noin 15 minuuttia semmoista omaa palauttavaa aikaa ja loppuaika jatketaan sitten pääosin tuommoisen harjoituksen parissa, missä pääsette vähän enemmän itsekin osallistumaan aiheeseen ja pohtimaan sitä niin kuin, omien näkökulmien ja oman elämän kautta. Kynästä ja paperista voi olla hyötyä noissa harjoituksissa, eli jos sulla ei ole nyt siinä olleella kynä ja paperia, niin voisit ne siihen jo nappasta. Ainakin siinä tuossa
lopun viimeisessä harjoituksessa niistä on erityisesti hyötyä, mutta myös muissa pohdinnoissa voi vähän laittaa omia ajatuksia paperille, niin se voi selkeyttää sitä omaa mieltä. Ja sen haluan vielä sanoa ennen kuin kunnolla aloitetaan, että osallistu sun omien voimavarojen mukaan tänään. Eli sä voit tosi hyvin osallistua vähän liikuskellen tai esimerkiksi sohvalla köllötellen, jos siltä tuntuu. Eli ei ole tarkoitus, että pitäisi koko tämä 2-tuntinen istua nenä kiinni näytössä, vaan tarjoat keholle myös semmoista liikettä ja liikuskelua, kun se tuntuu välillä kaipaavan. Joo, mutta sitten me oikeastaan aloiteltaisiin ja aloitetaan ihan kivusta. Kipu on meillä aika tärkeässä osassa tämän iltapäivän aiheita, joten minusta on tärkeää, että sitä nyt vähän sen pohjustettaisiin tähän alkuun. Eli miksi meillä ylipäänsä on kivun tunne. Niin kipu on meidän tosi tärkeä suojamekanismi ja se pitää meidät turvassa ja se pitää meidät elossa. Eli on esimerkiksi ihmisiä, joilta semmoinen kivun tunne puuttuu ja he elää yleensä sit vähän lyhyemmän aikaa kuin muut. Ja jos me vaikka astutaan jonkun terävän asian päälle tai jätetään sormet oven väliin, niin kipu vähän niin kuin huutaa, että hei, et varo, että älä tee näin. Tai jos istutaan liian kauan samassa asennossa, niin kipu siellä ilmoittaa, että hei, että nyt pitäisi vähän jotain tehdä toisin, ja sitten me vaihdetaan asentoa. Eli lyhytaikainen kipu toimii meidän kehon suojamekanismina. Mutta pitkittyessään kipu voi kuitenkin toimia sit vähän eri tavalla, ja aina sen taustalta ei löydy vauriota tai vammaa, jolta olisi tarpeen suojautua ja jolta se niin kovasti yrittää meitä suojella. Esimerkiksi pitkäaikaissairauksissa tai jo parantuneiden vammojen tai leikkauksien jälkitiloissa voi esiintyä semmoista kipua, jonka taustalta ei sit löydy mitään vauriota. Eli aina sen kivun syy ei ole selvillä, mutta silloinkin sitä kipua voidaan hoitaa. Ja semmoinen aaltoilu on pitkäkestoiselle kivulle aika tyypillistä. Eli joskus kivut voi olla poissa tai vähän lievempiä ja sitten taas toisinaan ne voi olla jokapäiväisiä ja voi tuntua, että ne vähän niin kuin, tulee semmoinen vähän niin kuin pahenemisvaihe niiden kipujen kanssa. Ja sen aaltoilevan luonteen takia pitkäaikainen kipu, joka siis määritellään yli 3 kuukautta kestäväksi kivuksi, niin se voi olla välillä vähän hankala kaveri, koska sitä välillä voi olla hankala ensinnäkin ennustaa, että mitä se meinaa tehdä ja miten se meinaa käyttäytyä ja mitkä asiat siihen niin kuin vaikuttaa sitä pahentavasti tai sitä lieventävästi, ja sen takia sen kivun kanssa täytyy käydä vähän semmoinen omanlainen matka. Ja kuten tuossa kuvassa sanotaankin, niin kipu on aina todellista ja ennen kaikkea se on yksilöllinen kokemus. Eli vaikka tuossa kuvassakin niin se kipu olisi tuossa kädessä, niin se kulkee sieltä käden hermopäätteiden kautta selkäytimeen ja sieltä aina aivoihin asti. Ja se kipuaistimus tehdään aivoissa. Ja siihen niin kuin kipukokemukseen vaikuttaa niin monet erilaiset asiat, koko meidän elämän historia ja miten me ollaan aikaisemmin kipua koettu, tunteet ja elämäntilanne. Ja sen takia se kipukokemus on tosi yksilöllinen ja jokaisella niin erilainen. Eli kipua on vähän niin paljon erilaista kuin meitä ihmisiäkin. No mitä sitten tämä mielen hyvinvointi, joka on meidän toisena isona aiheena tänään? Niin mielen hyvinvointi on osa meidän semmoista kokonaisvaltaista hyvinvointia, joka on tosi laaja käsite ja siihen kuluu monta eri asiaa, ihan niin kuin, kokonaisvaltaisesti meidän terveys, fyysinen terveys ja sosiaalinen terveys ja elämänlaatu, se miten me nähdään itsemme ja miten me koetaan, että me saadaan niin kuin
toteuttaa meille mieluisia asioita elämässä ja koetaanko me elämä hallittavana ja vaikka mitä. Ja senkin takia keskitytään nyt siihen mieleen, koska tämä on niin laaja kokonaisuus, mutta myös sen takia, että pitkäaikaisen kivun kanssa elävät kokee usein myös masennusta tai ahdistusta esimerkiksi, minkä takia sen mielen hyvinvoinnin huomioiminen siinä kivun hoidossa on tosi tärkeää. Eli mielen haasteet ja kipu kulkee usein käsi kädessä. Mutta mielen hyvinvointi tosiaan ei ole mikään ominaisuus, joka meillä joko on tai ei ole, vaan se vaihtelee meidän elämäntilanteen ja olosuhteiden mukaan. Eli se ei tarkoita mitään loputonta hyvinvoinnin tilaa, jossa elämää ei liittyisi mitään alamäkiä tai haasteita tai stressiä tai luopumisia. Ja hyvinvoiva mieli ei myöskään sulje pois mielenterveyden häiriöitä, tai mielenterveyden häiriöt ei sulje pois sitä, että mieli ei voisi koskaan voida hyvin. Eli ne niin kuin voi olla molemmat samaan aikaan. Ja jokainen ihminen kohtaa jossain vaiheessa elämää sellaisia jaksoja, jolloin mieliala on matalalla ja oma mieli kuormittuu. Eli se, että se mieli voi hyvin, niin ei poista niitä haasteita, mutta sitten ne on ehkä niin kuin helpompi kestää ja niistä pääsee ehkä paremmin yli. Eli vastoinkäymiset voi horjuttaa sitä mielen hyvinvointia, mutta ei kuitenkaan kokonaan poistaa sitä. No miten sitten mieli ja kipu oikeastaan niin kuin liittyy toisiinsa, niin jos ei se tullut jo selkeäksi, niin oikeastaan aika läheisesti. Eli ne muodostaa vähän niin kuin tuommoisen kehän, missä molemmat vaikuttaa molempiin aika saumattomasti. Kipu on tietysti itsessään mielelle ja toki kehollekin stressitekijä ja ihan samalla tavalla kuin muutkin elämän haasteet ja esimerkiksi silloin, kun on tosi stressaantunut tai elämässä on kaikkea muuta meneillään, niin sit voi tuntua myös, että kipu vähän pahenee tai tuntuu voimakkaammalta tai sen kanssa on jotenkin raskaampaa elää. Ja myös kipu sit itsessään voi aiheuttaa monenlaisia tunteita. Ja sitten taas niillä tunteilla voi osaltaan olla vaikutusta siihen kivun kokemiseen, eli monella tavalla vaikuttavat toisiinsa. Mutta onneksi sekä kipuun että mieleen on molempiin mahdollista vaikuttaa, ja tärkeää olisikin löytää sellaiset niin kuin itselle sopivat tukikeinot, koska me ollaan niin erilaisia, niin olisi tavoitteena kuitenkin se, että jokainen saisi elää semmoista omanlaista ja mieluisaa ja merkityksellistä elämää. Eli molempiin vaikuttaa monia asioita ja niihin vaikuttaa myös aika monet niin kuin samat asiat. Tässä on esimerkiksi noissa pylpyröissä listattuna osa sellaisista asioista, mitkä vaikuttaa sekä siihen kivun kokemiseen että siihen mielen hyvinvointiin. Mutta tässä on vain murto-osa, ja jos teille tulisikin nyt jotain hyviä juttuja mieleen, mitkä vaikuttaa molempiin, niin saa ehdottomasti sinne chattiin kommentoida. Mutta koska sekä kipuun että mielen hyvinvointiin vaikuttaa niin moni sama asia, niin voisi vähän ajatella niin, että mielen hoito olisi kivun hoitoa. Eli kun tekee semmoisia asioita, jotka on hyväksi sille omalle mielelle, niin usein ne hoitaa myös sitä kipua. Ja sitten taas toisinpäin, eli ne asiat, mitä me tehdään niin kuin hoitaaksemme sitä kipua tai helpottaaksemme elämää sen kanssa, niin usein hoitaa myös sitä mieltä. Ja koska näitä asioita on niin paljon, niin me ei tietystikään voida käydä kaikkia asioita nyt tänään läpi, niin tänään me nyt keskitytään erityisesti siihen omaan
omaan jaksamiseen ja omien rajojen tunnistamiseen sen jaksamisen kanssa. Puhutaan myös palautumisesta, millaisia palautumisen tapoja ja keinoja siellä omassa arjessa tai millaisia keinoja sinne voisi löytyä. Sivutaan myös vähän tuota itsemyötätuntoa, koska se liittyy aika olennaisesti siihen omien rajojen ja jaksamisen tunnistamiseen. Ja voidaankin ehkä myös niin kuin ajatella niin, että vaikka nämä nyt tässä on erillisinä asioina laitettu ja omissa ylpyröissään, niin nämä kaikki oikeastaan liittyy aika läheisesti toisiinsa, että ne esiintyy elämässä vähän semmoisina ryppäinä, että ei niitä kuitenkaan voi sit ihan kokonaan niin kuin toisistaan erottaa. No puhutaan jaksamisesta sitten pikkasen, eli ei ole tainnut tulla chattiin mitään, ei. Ja jaksaminenhan liittyy olennaisesti siihen, että miten me voidaan ja miten meidän mieli voi. Jaksaminen, no voisi ajatella, että se koostuisi niin kuin kuormituksen ja palautumisen tasapainosta, eli olisi tärkeää, että siellä elämässä olisi yhtä paljon niitä niin kuin, kuormitusta aiheuttavia tekijöitä, kuormittavia juttuja, kun taas sitten niitä palautumista ja voimavaroja antavia juttuja, että ne olisi silleen balanssissa keskenään. Ja kuten hyvinvointikin ja kuten se kipukin, niin myös jaksaminen on tosi yksilöllistä, eli sitä ei voi oikein verrata muihin, ja siihen myös vaikuttaa tosi monet asiat, kuten elämäntilanne ja omat voimavarat ja se, miten niitä itselle sopivia voimavaroja osaa hyödyntää, ja niistä voimavaroistakin puhutaan tänään vielä enemmän. Ja kipu vaikuttaa aika olennaisesti siihen jaksamiseen, eli kipu voi ensinnäkin rajoittaa niitä tekemisiä, kaikkea ei voi tai pysty tekemään enää ehkä samalla tavalla kuin ennen. Kipu voi muuttaa niin kuin sitä rytmiä, jolla asioita joutuu tai voi tehdä, ja aiheuttaa myös tarpeen ehkä tauottaa päivän aikana enemmän. Ja sitten samalla, kun ehkä tasapainottelee siinä kuormituksen ja palautumisen välillä, niin voi herätä ehkä tunne myös siitä, että ei jotenkin saa tehtyä tarpeeksi tai ettei pysty olemaan mukana kaikessa haluamallaan tavalla, mikä sitten lisää semmoisen lisämausteen siihen kuormituksen ja palautumisen tasapainoon, tekee siitä sen takia haastavaa, että haluaisi pystyä ja tehdä kaikkea, mutta sitten se ei vaan ehkä ole mahdollista. Ja sen takia erityisesti kivun kanssa eläessä korostuu semmoinen niin kuin oman jaksamisen ja rajojen tunnistaminen. Eli asioita voi joutua laittaa myös niin kuin uuteen tärkeysjärjestykseen just sen takia, koska aikaa ja jaksamista ei välttämättä niin kuin riitä kaikkeen. Ja sen takia niitä omia jaksamisen rajoja on hyödyllistä myös välillä vähän tarkastella uudelleen. Eli jos vaikka kuukausi sitten joku tietty liikkumisen muoto tai liikuntatapa ei ollut itselle sopiva, niin voisiko se kuitenkin olla sitä nyt? Onko asiat muuttunut silleen, että se voisi sopia omaan elämään, tai sitten, että jos kuukausi tuntuu, että jakso hirveän hyvin tehdä kaikkea niin kuin, että elämään kuuluu ystäviä ja harrastuksia ja kaikenlaista menoa ja meininkiä, ja nyt tuntuu, että ei vaan niin kuin jaksa, niin sit sitä voi olla, että joutuu vähän arvioida sitä omaa tilannetta uudelleen. Täytyykö jotain asioita priorisoida tällä hetkellä, ja sitten niitä voitaisiin myöhemmin tarkastella uudelleen, että mikä tilanne on silloin. Ja meidän keho antaa usein meille merkkejä jo ennen kuin väsymys tai vaikka kipu pahenee, mutta me ollaan myös aika hyviä sivuuttamaan ne merkit ja mennään vaan eteenpäin ja ajatellaan, että nyt tehdään ja mennään
ja kaikki täytyy jaksaa ja eihän tässä ole mitään hätää. Mutta sitten jos niitä kehon merkkejä oppisi kuuntelee ja jotenkin niin kuin pysähtymään ajoissa ja sitä kautta myös palautumaan paremmin ja jaksamaan paremmin, niin se olisi erittäin hyvä juttu. Mutta se on yllättävän hankalaa ja se vaatisi semmoista itsensä kuuntelua niin kuin myötätuntoisesti. Että jos miettii, että jos joku ystävä vaikka kertoisi sulle, että just vaikka, että tuntuu, että ei nyt, että nyt on semmoinen tilanne elämässä, että ei vaan jotenkin, ei jaksa, että jaksaminen on nyt kortilla, en tiedä mitä pitäisi tehdä, niin varmaan se sille ystävällekin jotenkin myötätuntoisesti toteisit, että no hei, pitäisikö niin kuin miettiä, että olisiko jotain tässä hetkessä, mitä voisi jättää pois, etkä sanoisi niin, että no ei nyt auta muu kuin jaksaa vaan, niin voisiko sitä itselleen yrittää joskus ehkä puhua silleen, kun puhuisi jollekin hyvälle ystävälle. Mitäs tuleeko teillä jotain vinkkejä siihen, että miten sitä omaa itseään voisi oppia kuuntelemaan paremmin tai miten voisi jotenkin välillä rauhoittua kuuntelemaan, että mitä se oma mieli ja keho kaipaa. Saa taas laittaa ajatuksia sinne chattiin, jos semmoisia tulee. Ja joko siihen, mitä äsken sanoin, että niitä palautumisen tai niin kuin oman kehon viestien tunnistamiseen tai kuuntelemiseen liittyen, jos siihen on jotain vinkkejä, niin saa laittaa chattiin. Mutta sitten me voitaisiin ottaa ensimmäinen tämmöinen ehkä kynää ja paperia vaativa kysymys. Eli saisit pohtia, että mitä sä oot tehnyt viimeisen viikon aikana tukeaksesi sun omaa hyvinvointia ja jaksamista. Ja yritä löytää ainakin yksi asia, minkä sä voisit vaikka kirjoittaa itsellesi ylös. Ja nämä voi olla tosi pieniä asioita, esimerkiksi vaikka, että sä vaikka heräsit aamulla ajoista, jotta kerkesit juomaan aamukahvin ilman kiirettä tai otit illalla aikaa itsellesi ja luit hyvää kirjaa. Ja otetaan ihan hetki sille, että saat vähän pohtia tätä ja yritä löytää itsellesi kirjoitettavaksi sen paperille joku juttu. Ja halutessasi voit myös jakaa sen tonne chattiin. Sillä välin, kun siellä kotikatsomoissa mietitte ja kisakatsomoissa, niin Petra, mitkä on sun sellaisia viimeisen viikon ajan hyvinvointitekoja itselle? No, mä itse asiassa just tänä aamuna, se oli toi, minkä mä äsken sanoin, että mä heräsin vähän aikaisemmin, jotta mulla oli aikaa juoda. Mulle aamukahvi on vähän semmoinen pyhä asia, niin mä kerkesin juomaan aamukahvin silleen ihan rauhallisesti, ilman mitään kiirettä, ihan vaan itsen ja omien ajatusteni kanssa ja nauttia siitä hetkestä. Kuulostaa hyvältä. Mä luulen kanssa, että mulla on vähän samankaltainen. Mä oon tällä viikolla nimittäin kiinnittänyt erityisen paljon huomiota siihen, että syön hyvän ja ravitsevan aamiaisen. Sekin on tosi hyvä. Sitten heti kun aloittaa aamun silleen jotenkin tosi hyvin ja mielisesti, niin sit sillä on myös iso vaikutus siihen päivään, mikä on edessä. Mä oon ehdottomasti kyllä huomannut saman. Nyt me aletaan saamaan chattiin pikkuhiljaa tänne vastauksia.
Tänne on saatu tämmöinen kommentti, että improvisointi pianolla. Sitten itsensä kuuntelu. Mulla jääräpäänä ei ole auttanut aiemmin pysähtymään kuin se, että kroppa hajoaa kunnolla. Myöhemmin pitkäkestoinen terapia on hiljalleen auttanut opettamaan huomaamaan, jos ja kun menee liian lujaa, mutta vaatii vielä paljon harjoittelua. Sitten on mainittu musiikin kuunteleminen, lukeminen ja kirjoittaminen. Joo, ihania juttuja. Olen nukkunut tosi paljon, ulkoillut kerran, meditoinut, tauottanut arjen askareita sarjoilla. Ja ihanaa, joku on käynyt sienimetsällä. Merihoito mainittu. Ihana. Merihoito. Kuulostaa hyvältä. Me Ja voidaan varmaan myöhemmin ottaa lisää näitä sitä mukaan kun tulee ja joo, mennään eteenpäin. Vielä on yksi kommentti tupsahti, että aikaisin nukkumaan ja keramiikkakurssi. Kuulostaa hyvältä. kuulostaa tosi hyvältä. Ja tonne joku on laittanut sen kommentin siitä itsensä kuuntelusta, että miten se on niin kuin vaatinut tai ollut tosi pitkä prosessi ja vaatinut paljon töitä itsensä kanssa, niin mun mielestä se oli tosi hyvä nosto, koska niinhän se just on, että se ei ole mikään, se voi ehkä kuulostaa tälleen niin kuin ääneen sanottuna tosi yksinkertaiselta, mutta todellisuudessa siihen liittyy ihan hirveästi kaikkea niin kuin, asioita, mitä joutuu käymään itsensä kanssa läpi ja työstämään niitä ehkä pitkänkin aikaa, eli ei ole mikään ihan niin kuin helppo juttu sormia napsauttamalla tapahtuva asia. Ja seuraavaksi me voitaisiin sitten ottaa kohta meidän kokemustoimija Jani tänne linjoille ja päästää hänet ääneen. Ja sen Janin puheenvuoron jälkeen voitaisiin ottaa jo tauko. Mä itse asiassa aloin miettimään, että pitäisikö meidän kuitenkin käydä tuosta muutama juttu ennen sitä taukoa. Mennään alkuperäisen suunnitelman mukaan. Otetaan Jani mukaan ja sen jälkeen pidetään pieni tauko. Mutta hei Jani, saat sä sieltä kameraa ja mikrofonia päälle? Mä lopetan tämän jaon sen ajaksi, että saadaan sun kuva näkyviin sieltä. Hei kaikille. Minä olen Jani Ollikainen, 51-vuotias, asun Rovaniemellä. Ja kuten Petra mainitti, niin toimin Suomen Kipu ry:n kivun kokemustoimijana. Kiitos, kun saan jakaa tarinani teille. Minulla on ollut näitä hermokipuja noin 4,5 vuotta. Ja nyt on ollut kohta 2 vuotta kuntoutustuella. Kaikki alkoi, kun oli töissä, kokouksessa. Ei mitään ihmeellistä ollut. Sieltä yhtäkkiä alkoi viiltävä kipu niskasta oikeaa kättä pitkin sormiin. No sitä tuumin siinä, että ei tässä mitään hätää ole, mutta parin päivän päästä oli pakko mennä kuitenkin työterveyteen, kun ei se hellittänyt yhtään. No tapahtui niin hyvä on siinä, että oli Oulusta keikkalääkäri käymässä, neurokirurgi siinä, niin hän teki diagnoosin melkein heti sillä paikalla, että niskassa on pullistuma, että taitaa vaatia vielä leikkauksenkin siihen päälle. Laitettiin lähetemagneettiin, että saadaan varmistus asiasta. No siinä sitten odottelin sitä magneettiaikaa, mutta noin 3 kuukautta oli mennyt, niin alkoi alaselästä vasempaan jalkaan viiltävä kipu. Mutta tämä oli vähän semmoista tuttua kipua, mikä minulla on ollut aikaisemminkin. Ja mä tein sitten jumppaliikkeitä, millä mä olen sen saanut asettumaan aikaisemmin. Mutta nythän se ei
asettunut, että kipu oli ja pysyi koko ajan. Pakko oli taas varata työterveyden aika ja sama tarina, että siellä pullistuma luultavasti vaatii leikkauksia ja taas magneettiin piti laittaa lähetettä, että saadaan varmuus asiasta. No se varmuus tuli ja että on pullistumat kummassakin paikassa. Hyvät odotukset on, että todennäköisesti kivut jää leikkauspöydälle, ettei mitään hätää ja tälleen näin. Silloin alkuvaiheessa mä olin tosi toiveikas, enkä ollut huolissaan mistään, että kyllä tämä tästä. Tämä on vain hetkellistä, että kun on leikattu, niin kivut on poissa. Oli sairaslomalla, kokeiltiin eri lääkityksiä, kun mikä ei oikein tahtonut auttaa, eikä ole löytynyt hyvää lääkitystä vieläkään, että sekin kokeilu jatkuu. Sitten alkoi pikkuhiljaa masennus tulemaan sieltä ja turhautuminen, kun joutui odottamaan sitä leikkausaikaa. Ja ilmoittaa koko ajan töihin, että en mä pystynyt tulemaan, että sairauslomat jatkuu. Mutta se toivo oli siellä ja usko, että kyllä tämä helpottaa, että heti kun leikataan, niin kyllä tämä helpottaa minulla. No, sehän piti jäädä kivu pöydälle, niin kuten minulle oltiin sanottu suurin piirtein, mutta eihän se mennyt niin kuin oli suunniteltu kummassakaan tapauksessa. Että ensin leikattiin lanneranka, kaikki oli hyvin, niin kauan kun mä pötköttelin sängyssä, enkä saanut käydä muuta kuin syömässä suurin piirtein, ettei saanut kävellä eikä mitään. Mutta heti kun sain luvan liikkua isommasti, niin heti alkoi samat viiltävä kipu alaselästä vasempaa jalkaa pitkin. Ja sitten lisänä oli vielä tullut sille, että mulla vasemman jalan ulkoreisi puutuu tosi herkästi, että se ei vaadi mitään rasitustakaan. Sen jälkeen leikattiin kaularanka. Sieltähän piti vaihtaa välilevy implanttiin. No heräämössä oli sitten, niin tuli kirurgia ja ilmoitti, että sori, sulla on nyt 2 implanttia, että me operoitiin ensin väärä väli, terve väli, vaihdettiin sinne ja sitten laitettiin tämä kipiä väli, että tämmöinen tapaus. No, eihän siinä, mä sain 2 implanttia yhden hinnalla. Positiivista tässä on se, että siihen väärään välioperoimiseen niin ei voi tulla pullistumaan enää, että se on ennaltaehkäisty nyt. Mutta kivut ei jäänyt sinne pöydälle tälläkään kertaa. Päinvastoin niskakivut on nyt pahempia. Lisäksi alkoi kivut säteilemään myös vasempaan käteen, että hippi. Siinä oli leikkauksien jälkeen semmoinen epätodellinen vaihe, että mitä nyt oikein tapahtuu. Ajattelin, että eihän se näin pitänyt mennä. Miksi kivut on vielä jäljellä? Mä olin laittanut kaiken uskon ja toivon, että elämä jatkuu normaalisti, tai no ainakin lähestulkoon normaalisti leikkauksien jälkeen. Niinhän oli kovasti mainostettu, sanottu, että kivut jää pöydälle. Sitten oli tätä, että kivut vähentyy pikkuhiljaa, kun leikkaushaavat paranee ja että hermot on hitaita parantumaan. Aikaa kului enemmän ja enemmän. Epätoivo heräsi pikkuhiljaa, että joudunko loppuelämän näistä kivuista kärsimään. Kukaan ei sanonut suoraan, että jääkö nämä loppuelämäksi, kun kysyin tätä näin, mutta että ne parantuu. Sitten alkoi se vaihe, että piti alkaa itse jo hakemaan tietoa ja mä pengoin kaikki mahdolliset nettisivut, että mistä saisin vähäsenkin helpotusta, minkälaisia jumppaliikkeitä mä voin tehdä ja kaikkia mieliharjoituksia. Että Suomen Kipu ryn sivut tuli erittäin tutuksi silloin omahoito- ja rentoutumiskeinosivut, että siellä oli monta hyvää harjoitusta ja mä teen niitä edelleen tänä päivänäkin, että kyllä niistä on apua, että jos vähänkin kiinnostaa, niin kannattaa käydä katsoa ja perehtyä vähän, että siellä on paljon asiaa kaikille. Sitten mulla oli semmoinen lyhyempi muutaman kuukauden Kelan kuntoutus, mutta eipä siitäkään oikein saanut muuta irti kuin hyvää vertaistukea. Sitten siinä 2 vuotta meni, niin sain
valoa tunnelin päähän, kun saan neurostimulaattorin kokeiluun vasempaan jalkaan setelevän kivun takia. Ensin annettiin väliaikainen neurostimulaattori. Selkäydinkanavaan ujutettiin johto, joka tuli kyljestä ulos ja yhdistettiin ohjaimeen. Ensimmäisen illan potilashotellissa mä kokeilin ja värkkäsin sillä eri asetuksia. Se oli niin jännä tunne, kun värähtely tuntuu voimakkaammalta eri asennossa, että missä mä olen. Sitten tulikin semmoinen takaisku, että iski hirveä päänsärky. Se ei hellittänyt millään, ei millään, vaikka söi lääkkeitä ja kaikkea mahdollista. Mutta sitten ilmoittivat sieltä sairaalasta, että sammuta se laite vähäksi aikaa, että sä oot leikkinyt vähän liikaa, että sulla ei ollut hermosto tottunut siihen ja se auttoi. Sitten kun se taas päänsärky hälveni, niin eihän se ollut muuta kuin uudestaan testailemaan ja mä lähdin ulos kävelemään. Ja se tunne, että kun pystyi kävelemään ulkona ilman, että se viiltävä kipu oli jalassa, se oli aivan ihana. Se on niin kuin olisi lottovoitto. Mä olin niin iloinen ja onnellinen sillä hetkellä ja olen vielä edelleenkin kiitollinen tästä laitteesta, että en luovu ikinä siitä, että se on aivan mahtava. Pystyy kävelemään kaupoissa ja tälleen ilman, että se kipu tuntuu tuolla jalassa. Mulla on vielä sitten niska leikattiin kertaalleen. Siellä oli ahtauma tai 2 ahtaumaa. Yksi on leikattu. Se ei auttanut mitään. Yksi leikkaus on tulossa, jos se auttaisi sitten oikean käden kipuihin, mutta katsotaan nyt. Jos tuuri jatkuu samalla kuin tähän asti on ollut, niin ei varmaan vaikuta. Minun fyysinen hyvinvointi on ennen tarkoittanut sitä, että suoriudun normaalista arjesta, liikunnasta ilman mitään isompia kipuja, eikä tarvitse varoa mitään liikkeitä, pystyy käymään urheilemassa, ja jos lihakset on kipeä, niin se oli onnistumisen merkki. Yöt nukutaan hyvin, ilman turhia heräilyjä. Nyt olen väsynyt koko ajan, koska heräilen kipuihin kerran tai pari yössä. Ja joka kerta pitää vaihtaa paikkaa, missä nukkua. Ei riitä, että käännän kylkeä, vaan jos mä makoilen sängyssä, niin mun pitää siirtyä sohvalle ja olla siinä istuolta tai puoliistumassa asennossa. Ja tämmöistä se on yökauet, että se on maksimissaan 3 tuntia, mitä saa yhtäjaksoista unta. Mutta tämäkin mä oon oppinut nyt, että mä en ota stressiä tästä aiheesta. Mä nukun silloin, kun väsyttää vuorokaudessa, kunhan saan nämä vuorokausitunnit täyteen, unen tunnit tarpeen täyteen. Sitten mä oon kuitenkin sen verran onnekas, että pystyn harrastamaan liikkumaan, kevyttä liikuntaa, kävelyä, pyöräilyä, salilla käyntiä. Käyn myös kevyissä ryhmäliikuntatunneissa, vesijumppaa. Ne tuo sisältöä minun päiviin, tapaan muita ihmisiä. Siinä on kuitenkin liikkumisessa vielä opetteleminen, että toimin vähän niin kuin omien rajojen sisällä, enkä venytä harjoituksia liian pitkiksi. Sama pätee kotitöissä, ei kärsi imuroida koko asuntoa kerralla. Tänään imuroidaan 1 huone ja huomenna toinen ja niin edelleen. Pakko jaksottaa, että yrittää, ja siitä on pakko yrittää pitää kiinni. Seuraavat 2 päivää mä oon muuten kipiänä. Mutta se karkaa välillä käsistä ja se on se merkki siitä, että en ole vielä hyväksynyt tilannetta. Kun on väsynyt, niin mielikin alkaa tekemään omia temppuja. Se on jännä, kuinka oma mieli voi alkaa puukottamaan selkää. Masennus pahenee, kun ei pystynyt edes osa-aikaista päivää tekemään. Sekin masensi joka kerta enemmän kuin piti ilmoittaa töihin, että en pysty tulemaan. Työ on aina ollut tärkeää minulle. Siitä tuli syyllisyyden tunnetta, huono työntekijä, turha kustannus yritykselle, tämmöisiä ajatuksia. Ja sama oli kotona, kun tuntui, että ei pysty toimimaan, tekemään samalla kuin ennen. Sitten kun on oikein huono tilanne, mä luvan, että annan itselleni luvan voida huonosti. Olen tekemättä mitään, masentuneena katson Netflixiä tai jotakin vastaavaa vain. Mutta sitten pidän kiinni siitä, että mä en sinne jää, vaan parin päivän jälkeen on pakko alkaa toimimaan. Pikkuhiljaa pienin askelin herättää itseäni sieltä montusta.
Palautan pieniä rutiineja päiviini, pöytien pyyhkiminen, ulos pieni kävely tai jotain vastaavaa. Vaihtelee paljon, mikä se on se sen hetkinen pikkuinen juttu, mutta jotakin. Musiikki on myös erittäin tärkeässä roolissa, että sitä mä kuuntelen melkein koko ajan. Sitten toinen asia on, että iltaisin muistan kiittää ja kehua itseäni jostain asiasta, minkä olen tehnyt ja onnistunut päivän aikana. Ihan sama, onko se kuinka iso vai pieni asia. En vaadi itseltä liikaa, vaan ihan vähän, ihan sama, mitä me on. Että sen myötä pieniä onnistumisia ja onnistumisen tunnetta, ja siitä on sitten hyvä jatkaa. Mä käyn kivunhallintaryhmässä joka toinen viikko, ja siellä on paljon hyvää vertaistukea, ja siellä mä oon alkanut suhtautua vähän myönteisemmin tai realistisemmin tähän mun tilanteeseen. Perhe ja läheiset on myös tukeneet hyvin, välillä liiankin hyvin, alkavat ylisuojelemaan, että en saisi tehdä mitään, koska pelkää, että minulla tulee enemmän kipuja. Välillä on pitänyt muistuttaa, että antakaa minun tehdä, jos tulee kipeämmäksi, niin se on minulle opiksi. Ja täytyy myöntää, että kyllä he ovat olleet monesti oikeassakin, että enhän minä sitä heille tunnusta kuitenkaan. Mutta se on myös tärkeää, että teen silloin, kun pystyn ja haluan. Se tuo minulle mielihyvää onnistumisen tunnetta ja kivut on monesti se arvoisia kuitenkin. Mä olen luonteeltani aika positiivinen ja rauhallinen ihminen ja uskon, että myös se on auttanut minua tällä matkalla paljon. Kokeilen mielellä kaikkia keinoja, että jos se toisi edes pienen helpotuksen, jos ei tänään, niin kokeillaan uudestaan. Ja samoja nettisivuja läpi koko ajan, että mistä löytyisi uusia vinkkejä tai jotakin vastaavaa, että jos on joku mennyt ohi, että mikä voisi helpottaa. Tämä on hankala matka, millä on joutunut niin fyysisesti kuin psyykkisesti. Toivoa en ole kuitenkaan menettänyt siitä, että ehkä jonain päivänä voin vielä voida vähän paremmin. Niin paljon lähtee kuitenkin minusta itsestä ja miten asiaan suhtaudun. Jos ajattelen, että kaikki on huonosti, niin kaikki on tosissaan huonosti. Lääkärit on mielestäni nykyään enemmänkin minun tukena ja apuna kuin hoitamassa. Suurimman työn joudun tekemään itse ja oppimaan uuden tavan elää. Kiitos kun kuuntelit. Vähän ottaa koppi. Kiitos Jani. Kiitos sun ajatuksista ja kokemuksista. Ja mä olen aika varma, että täällä on moni täällä linjoilla, jolla on ehkä samanlaisia ajatuksia ja sai varmaan semmoista tukea ja voimaa noista sun pohdinnoista. Mä jaan täältä takaisin nämä diat ja ennen kuin karataan tauolle, niin mä itse asiassa Janin innoittamana ajattelen, että me voitaisiin tähän väliin ottaa tämmöinen rentoutusharjoitus. Eli jos on semmoinen tilanne, että pystyisit nousta seisomaan, niin nouse seisomaan, mutta tämän pystyy tekemään hyvin myös istuen. Ja jos istut, niin kato, että sulla olisi jalkapohjat kuitenkin lattiassa tai jossain alustassa kiinni. Ja sitten kun olet löytänyt itselle semmoisen hyvän asennon, niin lähde siirtämään painoa päkiöille ja päkiöiltä kantapäille. Eli lähdet huojuttamaan edestä takaisin kohti varpaita ja kohti kantapäitä. Ja jos teet istuen, niin ihan samalla tavalla rullaat sitä painoa sieltä jalkapohjan läpi. Ja yrität jotenkin tuoda ajatukset nyt tähän hetkeen, siihen sun omaan kehoon.
Sitten yrität havaita sieltä semmoisen keskikohan sieltä sun jalkapohjasta, jolloin paino olisi yhtä paljon sun kantapäillä ja päkiöillä. Ja pysäytä sitten liike siihen keskikohtaan. Lähde sitten siirtää painoa sivulta toiselle. Liikkeen ei tarvitse olla iso, mutta tunnet aina välillä, kuinka paino on vähän enemmän sun oikealla ja vähän enemmän välillä siellä vasemmalla jalalla. Ja pyrit taas löytämään sellainen keskikohta, jossa paino jakautuisi tasaisesti sun molemmille jaloille. Ja sitten pysäytät liikkeen siihen keskikohtaan. Nyt kun paino on tasaisesti koko siellä sun jalkapohjalla, niin sä voisit kuvitella sinne jalkapohjiin sellaiset kolmiot, joissa päkiän molemmilla reunoilla on pisteet, eli sekä siellä isovarpaan että pikkuvarpaan alla päkiässä on piste ja kantapään keskellä on myös yhdet pisteet kummassakin jalassa. Ja ajattelet, että paino jakautuisi tasaisesti koko sen kolmion alueelle molemmissa jaloissa. Ja mahdollisuuksien mukaan sulje sit hetkeksi sun silmät. Miltä sun kehossa nyt tuntuu? Tunnetko sä jossain ehkä jännittyneisyyttä, kireyttä vai ootko ihan rento? Tunnet sä jossain kohtaa kipua? Tai löytäisit sä jonkun kohdan, jossa ei ole kipua ollenkaan? Monesti esimerkiksi meidän korvan lehdet on sellainen alue, jossa useimmat kokee, että siellä ei sitä kipua olisi. Jos sä löysit semmoisen kivuttoman kohdan, niin kokeile vähän, että miltä se kivuttomuus siinä kohtaa tuntuu. Tunnustele sit vähän, että mitä sun keho kaipaa. Tarttisiko se ehkä vähän sen liikuskelua ympäriinsä, kävelyä tai venyttelyä? Tai ehkä hetken ihan vaan rentoutumista vaikka sohvalla makoillen. Ja sit saisit avata silmät ja pidetään seuraavaksi noin 15 minuutin tauko. Ja tauon aikana mä suosittelen, että tee jotain semmoista, mitä sun keho nyt kaipaa, jotain sulle itselle palauttavaa puuhaa. Käy vaikka haukkaamassa happea tai ota kuppi teetä. Ja jatketaan palautumisen parista tuossa noin 5 yli. Mun kello alkaisi näyttää 5
yli. Onko synkassa Sonjan kellon kanssa? Olemme täysin synkassa ja diasta Mahtavaa. päätellen huomasitkin, että oltiin saatu sinne vielä pari kommenttia näihin hyvinvointitekoihin liittyen. Oltiin saatu sinne vielä kommentit, että olen tällä viikolla ruvennut syömään terveellisemmin ja tuorepuuro aamuksi, proteiinia ja kiireetön aamupala samalla. Ihana. Monilla oli tämmöisiä aamuun liittyviä asioita. Aamut on hyvä aloittaa tuommoisilla pienillä omilla hetkillä. Kuuluuhan mun ääni edelleen ihan hyvin? Oikein hyvin kuuluu. Hyvä. Omaan korvaan kuulostaa jotenkin siltä, että mun kuulokkeet on ehkä mennyt pois päältä, mutta jos kuuluu hyvin, niin jatketaan tällä. Eli mennään sitten eteenpäin. Eli niin kuin sanoin tuossa ennen taukoa, että puhutaan vähän enemmän tauon jälkeen tästä palautumisesta. Ja tosiaan toi äskeinen harjoitus, mikä tehtiin ennen tuota taukoa, niin Jani mainitsi siinä omassa puheenvuorossaan ne rentoutusharjoitukset, niin tuollaiset niin kuin rentoutus- ja tietoisuusharjoitukset auttaa tosi hyvin semmoiseen hetkeen pysähtymiseen, niin auttaa sekä siinä kivunhallinnassa, mutta sitten myös siinä niin kuin oman itsensä kuuntelemiseen opettelussa. Eli se usein vaatii sitä, että me havainnoidaan, mitä meidän keho haluaa meille kertoa, niin se vaatii sitä pysähtymistä. Mutta joo, eli siis palautumisen keinoja on tosiaan monia ja nekin on aika yksilöllisiä ja tämä on vähän mälsää, kun tuntuu, että jokaiseen asiaan täytyy jotenkin sanoa niin, että tämä on niin yksilöllistä ja yksilöllistä ja yksilöllistä ja mihinkään ei voi oikein sanoa semmoista, että, niin kuin, että kun näin teet, niin palaudut varmasti ja voit varmasti hyvin, vaan koska nämä on vaan niin, se mikä toimii toiselle, niin ei välttämättä toimisi toiselle ollenkaan. Mutta ennen taukoa puhuttiin myös siitä, että miten se jaksaminen koostuu siitä kuormituksen ja palautumisen tasapainosta ja miten siihen niin kuin oman jaksamisen tukemiseksi tarvitaan niitä omien rajojen tunnistamista ja toisaalta ehkä sen kuormituksen keventämistä ajoittain ja toisaalta palautumisen vahvistamista ja sitten myös sitä itsensä kuuntelua, lempeyttä itseään kohtaan. Ja sitä se tosiaankin se itselle sopivan kuormittumisen ja palautumisen tasapainon löytäminen vaatii. Eli semmoista tutkiskelua ja kokeilua ja kuuntelua. Eli ei ole mikään ihan niin kuin yksinkertainen homma, vaikka siltä voisi äkkiseltään kuulostaa. Ja eri tilanteissa on oikeastaan hyvä, että on erilaisia keinoja käyttää myös siihen palautumiseen. Eli me ei aina kaivata palautuminen, tai sen ei tarvitse aina olla sitä niin kuin esimerkiksi lepoa tai unta, vaikka sekin on tärkeää, mutta palautuminen voi välillä tarkoittaa sitä, että tarvii vaikka liikettä tai tarvii hiljaisuutta. Esimerkiksi jos on ollut hektinen päivä ja se on sisältänyt tosi paljon sosiaalista kanssakäymistä, niin voi tuntua siltä, että tarvii ihan sellaisen hiljaisen tilan omien ajatustensa kanssa siihen palautumiseen. Ja ne voi olla ihan mitä vaan. Ja nyt te saisittekin taas sinne chattiin laittaa, jos teille tulee jotain hyviä omia palautumisen keinoja, että mitä te haluaisitte tuoda muillekin ilmi. Usein palautumisen keinot on samalla myös kivunhallinnan keinoja. Eli keinot sen kivun kanssa jaksamiseen on myös aika erilaisia eri ihmisillä. Ja sitten kivun omahoito ja se kivun hallinta tarkoittaa myös usein sitä, että käytetään niin kuin monta erilaista keinoa ehkä samaan aikaankin. Tai on eri keinoja eri tilanteisiin, vähän niin kuin sen palautumisenkin kanssa.
Ja sitten taas toisaalta, että kun siihen arkeen saadaan lisättyä sitä palautumista ja niitä palautumisen hetkiä, niin se voi vaikuttaa siihen kipuun myös helpottavasti. Eli nekin on aika silleen niin kuin toimii yhdessä ja niitä keinoja sekä palautumiseen että kivunhallintaan kannattaakin toki käyttää jo ennen kuin se kipu ilmoittelee itsestään tai ennen kuin se jaksaminen on ihan kortilla. Ja mä voisinkin tuonne chattiin teille laittaa linkin tähän meidän Suomen kivunhallinnan keinojen listaan, jota voi tosiaan hyödyntää itselleen sopivien kivunhallinnan tai toisaalta palautumisen keinojen löytämisessä tai sitten ihan vaan muistuttamassa niiden erilaisten keinojen käyttämisestä. Et varsinkin silloin, kun on niin kuin jotenkin huono se kiputilanne tai hankalaa niiden kipujen kanssa tai on tosi väsynyt ja jaksaminen on ihan siellä oman jaksamisen rajoilla, niin sitten on myös ehkä hankala muistaa ja keksiä itse niitä palautumisen tai kivunhallinnan keinoja. Niin sitten voi olla hyvä, että jos ne on johonkin koottu. Ja nyt tuo lista, minkä mä heitinkin tonne chattiin, niin siellä on koottuna niitä. Ja täällä itse asiassa huomasin samalla chatissa kommentin, että tästä aiheesta oli vastikään Hesarissa hyvä artikkeli ja toinenkin, että miten kevyt liike on usein tehokkain keino palautua. Ja joo, mä en tiedä, onko itse lukenut tuota artikkelia, mutta käykää etsimässä se Hesarin sivuilta, jos kiinnostaa. Ja asia on useinkin näin, eli saatetaan usein ajatella, että se lepo ja uni olisi niin kuin yhtä kuin palautuminen, vaikka ne palautumisen keinot voi olla tosi paljon erilaisiakin. Mutta laittakaa ihmeessä sinne chattiin omia palautumisen keinojanne. Ja sillä välillä, kun ehkä kirjoittelette niitä sinne, niin mennään jo eteenpäin. Eli mä haluaisin antaa yhden esimerkin tähän palautumiseen liittyenkin. Eli tämmöinen päivän tai arjen rytmittäminen voi olla avuksi siihen kuormituksen ja palautumisen tasapainottamiseen. Se voi tuntua niin kuin hankalalta, jotenkin voi tuntua myös hankalalta, että no miten mä lähden miettimään sitä oman kuormituksen ja palautumisen tasapainottamista. Rytmittämisen on myös tutkitusti todettu voivan ehkäistä kipua kokevilla uupumusta. Eli tämä on ihan tutkittu juttu. Ja rytmittäminen tarkoittaa semmoista niin kuin päivien tietyllä tapaa ennakointia, niin kuin etukäteen miettimistä, tarpeen mukaan tauottamista ja sitten myös niiden tehtävien sitä priorisointia, eli kaikkea ei välttämättä pysty eikä jaksa eikä voi tehdä saman päivän aikana. Janilla oli hyvä esimerkki siitä imuroimisesta, että ei voi välttämättä sitä koko taloa niin kuin heti samalla kertaa vetästä, vaan voi olla, että se joutuu pilkkomaan pieniin palasiin ja ehkä niin kuin myös useammalle päivälle. Ja rytmittämiseen kuuluu myös just se kivunhallinnan tai palautumisen keinojen käyttäminen ennaltaehkäisevästi, eli ennen kuin ollaan jouduttu siihen hankalaan tilanteeseen. Yksinkertaisimmillaan rytmittämisen keinoja voi olla ihan asennon vaihtaminen, eli toivottavasti ainakin tuossa tauolla pikkasen vaihdoitte asentoa. Ja voi olla lyhyiden lepohetkien pitämistä usein, eli lisäämällä niitä päivään. Ja ehkä tässäkin voisi mainita sen, että voisi puhua palautumisen hetkistä, eli lisäisi päiviin sellaisia hetkiä, joissa kokee itse palautuvansa. Joskus ne voi olla just lepoa, esimerkiksi jos sä vaikka teet kotitöitä, tyhjennät astianpesukoneen ja otat sen jälkeen jonkun pienen lyhyen palautumisen hetken. Ja niiden hetkienkään ei tarvitse olla hirveän pitkiä. Ja ehkä sekin on semmoinen asia, mikä sitten on aika taas semmoinen yksilöllinen juttu. Eli miten pitkiä niitä palautumisen hetkiä ehkä sinne tarvii. Tai sitten rytmittäminen voi koostua just siitä
oli se imurointiesimerkki, eli se tehtävien jakaminen osiin tai eri tehtävien välillä vaihtelu. Eli se, että sä niin kuin jotenkin joustavasti pystyt vaihtelemaan eri tehtävien välillä, eli et liian kauaa keskity siihen samaan, niin se ehkä auttaa tuomaan niitä taukoja sinne päivään, niitä palautumisen taukoja, mutta sitten myös tarjoaa aivoille semmoista pientä vaihtelua siihen tehtävään hommaan, mikä voi sitten auttaa siinä tai tukea sitä omaa jaksamista. Ja sitten toki tuolla on mainittu vielä viimeisenä toi tekemisen lisääminen asteittain, eli jos vaikka on joku uusi liikuntaharrastus, niin aloittaa pienestä ja lisää vähitellen. Ja sekin on aika niin kuin, ihmisestä riippuvaista, että vaikka että jos haluaa pidentää vaikka kävelylenkkiä, niin miten paljon sitä kannattaa lisätä kerralla, niin sitten vaikka kannattaa aloittaa siitä, että no hei, että mä kävelen jonkun ihan lyhyen lenkin tai mä kävelen vaikka postilaatikolle ja takaisin ja siitä lähden sitten pidentää sitä ja katson, mitä mun oma keho sanoo ja mitä oma mieli sanoo. Ja ehkä tässä rytmittämisessäkin just se, että semmoinen niin kuin, oman vireystilan säätely ja se itsensä kuuntelu on aika keskeistä. Ja sitä taidettiinkin vähän jo sivuta. Eli sitten kun me opitaan tunnistamaan, että milloin me tarvitaan sitä lepoa ja milloin taas vähän pientä aktivointia, niin me voidaan toimia meidän oman jaksamisen kannalta silleen niin kuin fiksusti. Chattiin ollaan saatu pari kommenttia palautumiseen ja myös ehkä vähän tähän rytmittämiseen liittyen. Täällä on luonto mainittu ja metsäkävelyt tärkeinä palautumisen keinoina. Ja sitten me ollaan saatu tosi hyvä kommentti kuin että puhelimeton päivä tai viikonloppu. Tästä olen etukäteen ilmoittanut ihmisille, joiden on hyvä tietää, että en ole tavoitettavissa siitä päivästä siihen päivään. Sosiaaliset tilanteet ja ylikuormittuminen pahentavat minulla kipua. Joo, se on ihanaa, että on tunnistanut itsessään sellaisia asioita, mitkä niinku ehkä sit hankaloittaa sitä omaa tilannetta, niin sit niitä on myös, nämä täytyy ensiksi tunnistaa ennen kuin voi tehdä jotain toimia niiden eteen. No mut hei, mistä sit oikeastaan niinku tietää, että mitkä asiat tukee just sitä omaa palautumista ja mitkä tuo itselle niitä voimavaroja, kun kaikki on niin yksilöllistä ja ihmisestä riippuvaista. Ja jos mietitään esimerkiksi rytmittämistä ja tauottamista, niin mitä asioita voisi olla sit niinku järkevää sinne omaan arkeen itse lisätä? Niin voimavarat on tämmöisiä henkilökohtaisia asioita, jotka tosiaan on meidän arjessa jaksamisen perusta, eli ne luo pohjan sille meidän jaksamiselle ja sitä kautta on myös tosi tärkeitä sille meidän mielen hyvinvoinnille. Ja kivun kanssa eläessä tämmöisten niin kuin omien voimavarojen tunnistamisen ja vaalimisen tärkeys jotenkin korostuu entisestään, että niitä osaisi silleen joustavasti ottaa myös käyttöön. Osa meidän voimavaroista on tosi helposti tunnistettavissa. Ne on tämmöisiä aika yleisiä, ehkä noi, mitä tuolla on mainittukin kuvassa, elämäntavat, ja ihmissuhteet ja harrastukset, lepo, uni, mitä kaikkea ne voikaan olla. Ja sitten osa taas on ehkä pikkasen piilossa, niitä on jotenkin hankalampi ajatella omina voimavaroina, mutta ne voi just liittyä vaikka arvoihin, että mitä me koetaan elämässä tärkeäksi, mihin me halutaan aikamme käyttää, saadaanko me toteuttaa itseämme arjessa. Ja sitten ne voi myös liittyä omiin ominaisuuksiin tai luonteenpiirteisiin tai vaikka ne voi olla myös isoja juttuja, ne voi olla unelmia, jonka takia jaksaa jotenkin siinä arjessa edetä. Mutta jotta niitä voimavaroja voi tosiaan vahvistaa ja hyödyntää, niin ne täytyy ensiksi osata tunnistaa. Ja kukaan ei voi valitettavasti kertoa, että mitkä on just sun voimavaroja ja mitkä toimii sun arjessa, joten semmoiset niin kuin omakohtaiset oivallukset on tässä hetkessä tarpeen, eli ne luo pohjaa sille niin kuin
voimavarojen vahvistamiselle myös. Ja siihen liittyen me tehdäänkin nyt tämmöinen voimavarapyöräharjoitus. Eli nyt sä saisit viimeistään ottaa sen kynän ja paperia sulle siihen eteesi. Ja lähdetään pohtimaan ja listaamaan vähän meidän voimavaroja. Ja vielä ennen kuin aloitetaan, niin sen haluaisin sanoa, että myös niin kuin tutkimuksissa on havaittu, että semmoisten itselle mieluisten ja myös sen arvojen mukaisten tekemisten ja sisällön lisääminen siihen omaan elämään voi myös niin kuin helpottaa sen kivun hyväksymistä ja vähän niin kuin ottamista osaksi sitä omaa elämää, eli tehdä siitä jotenkin elämästä sen kivun kanssa helpompaa. Mutta nyt tosiaan saisit piirtää sulle siihen paperille tuommoisen ympyrän, eli voimavarapyörän, ja lähde merkkaamaan sen ympyrän osiksi erilaisia siivuja sun elämän tärkeistä teemoista tai osa-alueista. Ja niin kuin tuossa äsken sanoikin, niin näitä voi olla vähän hankala miettiä, joten tuossa oikealla diassa on noita kysymyksiä, mitkä voi auttaa sinua ehkä näiden osa-alueiden miettimisessä. Ja tuossa kuvaan ympyrään onkin kirjoitettu muutama tuommoinen esimerkki, eli se on jaoteltu tuommoisiksi pizzasliceiksi tuo ympyrä, ja jokainen tuommoinen osa, pizzapalanen, on joku osa-alue sun elämästä. Ja ne voi olla vaikkapa just tuolla parisuhdetyö, tai ne voi olla perhe tai harrastukset. Sä voit myös miettiä sitä kautta, että mitä sä niin kuin arvostat sun elämässä. Että jos sä arvostat vaikka läheisiä suhteita, niin sit sosiaalinen kanssakäyminen tai just nuo ystävyyssuhteet vois olla sulle sellaisia niin kuin tärkeitä osa-alueita sun elämässä. Ja mä annan hetken aikaa teille nyt ihan ensinnäkin lohkoa sitä teidän ympyrää ja keksiä noita teille tärkeitä osa-alueita. Ja otetaan siihen aikaa, mä kurkkaan kelloa, otetaan siihen aikaa vähän vajaa 5 minuuttia, ja ei haittaa, vaikka et olisi sittenkään kerennyt ihan lohkoamaan sitä valmiiksi sitä sun ympyrää, mutta mä jatkan sitten vähän ohjeistusta eteenpäin. Kysykää, jos tulee kysyttävää tai ette jotain ymmärrä tai tarvitte apua. Ja sitten mä pikkasen jatkan ohjeissa eteenpäin, mutta niin kuin sanoin, niin ei haittaa, jos et ole kerennyt lohkoamaan kokonaan sitä sun ympyrää. Mutta sitten kun sä oot saanut sen lohkottua, niin sitten sä voisit arvioida sun tyytyväisyyttä jokaisessa noissa osa-alueissa 0–10. Eli miten tyytyväinen sä oot siihen osa-alueeseen tällä hetkellä sun elämässä, tai miten hyvin sä koet, että se osa-alue sun elämästä toteutuu tällä hetkellä. Ja 0 olisi niin kuin lähellä tuolla ympyrän keskustaa, eli jos sä et ole ihan hirveän tyytyväinen siihen ja haluaisit, että se olisi jotenkin niin kuin, paremmalla tolalla sun elämässä, tai saisit tehdä enemmän niitä siihen osa-alueeseen liittyviä asioita sun arjessa, niin pistä se piste tuohon viivalle tuonne aika lähelle tuota keskustaa. Esimerkiksi tässä esimerkkikuvassa niin toi ystävyyssuhteiden viivan piste on tuolla aika lähellä tuota ympyrän keskustaa. Ja sitten taas, jos sä oot tosi tyytyväinen, niin sitten sä arvioisit sen 10 osa-alueen sun elämässä. Ja silloin sä piirtäisit sen pisteen lähelle tuota ympyrän
reunaa, ulkoreunaa. Eli tuossa esimerkissä esimerkiksi toi työosa-alueen piste on aika lähellä tuota ympyrän ulkoreunaa ja silloin sä oot niin kuin tosi tyytyväinen siihen osa-alueeseen ja koet, että se toteutuu sun elämässä hyvin. Sä saat siitä niin kuin, se tuo sulle voimavaroja. Eli merkitset pisteen kullekin janalle siihen kohtaan, missä sul lukee se sun elämän osa-alue. Ja otetaan tähän taas hetki aikaa ja jatketaan kohta. Eli tee ihan rauhassa lohkoaminen ja pisteiden sijoittelu janoille rauhassa loppuun. Ja sitten voitaisiin taas pikkasen jatkaa ainakin ohjeistuksissa eteenpäin, mutta tosiaan ihan rauhassa teet sitä omaa ympyrääsi. Mutta sitten kun sä oot saanut sekä lohkottua sen sun oman ympyrän, että aseteltua vähän niitä pisteitä sinne janoille, niin sit sä voisit piirtää tai yhdistää ne pisteet tuommoisella viivalla toisiinsa, niin kuin tuossa kuvan esimerkissä. Eli silloin sulle muodostuu siihen ympyrään tuommoinen sisärengas. Ja se sisärengas, niin sä voit vielä sen värittää. Ja nyt se sisärengas, mikä sinne on ilmestynyt, niin vähän niin kuin kuvaa sitä, että paljon sulla olisi niitä voimavaroja käytettävissä. Ja sit sä voisit, kun sä oot saanut sen sun voimavarapyörän tähän pisteeseen, niin pohtii vähän sitä, että miltä se nyt näyttää ja millaista olisi kyyti, jos ajaisit vaikka kärryllä, jos olisi yksi pyörä, tommonen sun voimavarapyörän muotoinen pyörä. Ja onko ne voimavarat jotenkin tosi epätasaisesti jakautuneet vai suht tasaisesti ja missä koet, että niitä olisi niin kuin enemmän, että mitkä osa-alueet sun elämässä ehkä tällä hetkellä toteutuu paremmin kuin toiset ja mitkä taas vähän huonommin. Ja jos sulla ei ole nyt sitä kynää ja paperia, millä sä oot voinut tehdä tätä tehtävää, niin ei hätää, koska näitä asioita voi myös hyvin miettiä ihan vaan omassa mielessä, mutta välillä se voi helpottaa, kun saa ihan konkreettisesti jotenkin piirrettyä ja tyhjennettyä sitä omaa mieltä paperille. Ja sitten voisit vielä pohtia, kun olet saanut sen sun pyörän tähän pisteeseen, niin sitä, mitä jotenkin Janikin sanoi kivasti tuossa sen puheenvuorossa, että joihinkin asioihin ei vaan niin kuin pysty vaikuttamaan, mutta sitten jotenkin siihen omaan suhtautumiseen voi, että siihen, miten näkee asiat ja katsoo niitä asioita, niin siihen pystyy jotenkin jollakin tasolla vaikuttamaan. Niin millaisiin asioihin siinä sun pyörässä ja sun elämän osa-alueissa sä et pysty vaikuttamaan, mutta voisit vaikuttaa sun suhtautumiseen, että miten sä ajattelet niistä asioista tai suhtaudut niihin, voisiko sitä jotenkin muuttaa ja muuttaisiko se tilannetta johonkin suuntaan. Otetaan taas hetki aikaa pohdinnalle. Ja saatte tätä rauhassa miettiä. Ja kysykää taas, jos on kysyttävää. Mä huomasin, että sinne chattiin oli tullut muutama kommentti. Sinne oli laitettu esimerkiksi, että jos tuntuu, että elämässä ei ole oikein niin kuin mitään iloa tai järkeä, kun sairaus on niin vaikea, niin siihen ympyrään voi myös laittaa sellaisia asioita, joita niin kuin haluaisi siihen elämään tai jotka niin kuin ennen on ollut tärkeitä. Eli ne voi myös olla sellaisia asioita, mitkä ei välttämättä nyt just toteudu, mutta että ne on sulle tärkeitä ja sä haluaisit niitä siihen elämään enemmän. Ja sinne oli myös kommentoitu, että tarviiko sen pyörän edes olla tasainen, jos joku
joku osa-alue on niin tärkeä. Esimerkiksi harrastukset, että voimavaroja ammennetaan paljolti niistä. Niin näin juuri, että ei tarvitse. Eli jos se tilanne on sulle niin kuin, ok ja sä oot siihen tyytyväinen, niin ei siis tietenkään tarvitse. Eli tämä pyörä, mikä me tehdään, niin on täysin niin kuin itsellemme ja se, mitä me siitä ajatellaan, niin sillä on merkitystä. Ihana, kun pohditte. Otetaan vielä muutama minuutti ja sitten katsotaan vielä loppuohjeistus. Sitten taas pikkasen katsotaan eteenpäin ja saatte sitten tehdä loppuun. Ja sinne oikealle on nyt taas ilmestynyt vähän lisää uusia kysymyksiä. Eli miten sä voisit ehkä vahvistaa niitä osa-alueita, jotka ei ole nyt tyydyttävällä tasolla, tai sä haluaisit tehdä niitä enemmän, tai että ne ei toteudu silleen, kuin sä toivoisit. Ja nyt kun sä oot luonut siitä semmoisen niin kuin kokonaiskuvan sulle itsellesi, että mitä niin kuin, missä kohtaa ne pallurat on, ja voisit sä ehkä valita sieltä sun yhden elämän osa-alueen, jota sä haluisit ja olisit valmis vahvistamaan. Eli jos tuntuu, että siellä on vaikka monta osa-aluetta sellaisia, että ne pisteet on aika lähellä tuota keskilinjaa, niin voisit sä yhden niistä valita, jota sä ekana haluisit tai jo pystyisit vahvistamaan. Eli kaikki ei voi kuitenkaan tehdä samaan aikaan. Esimerkiksi, että jos se olisi vaikka parisuhteet, mitä sä haluaisit niin kuin vahvistaa, niin sitten voisi ihan konkreettisesti miettiä, että no mitä siinä, mitä osaa siitä parisuhteesta, mihin se liittyy ja mitä se vaatii sulta konkreettisesti. Vaatiiko se enemmän aikaa vai vaatiiko se jotain tiettyjä tekoja tai onko siinä jotain, mitä sä niin kuin haluaisit erityisesti kehittää siinä suhteessa, tai jos se liittyy vaikka ystävyyssuhteisiin, niin tarkoittaako se sitä, että sä haluaisit vaikka tavata enemmän ystäviä, tai voisiko se siihen liittyä ihan vaikka puhelimessa puhuminen, tai että sä kutsut kylään. Eli yrität jotenkin tosi konkreettisesti miettiä, että mitä ja milloin, mitä se vaatii sulta itseltäsi, ja onko sitten ehkä niin kuin palataan taas siihen, että onko jotain sellaista, mihin sä et itse vaan niin kuin tässä hetkessä voi vaikuttaa. Ja sehän tietty riippuu siitä, että mitä sä oot nyt kirjoittanut sinne niiksi osa-alueiksi, että ootko kirjoittanut tuommoisia niin kuin aika isoja kokonaisuuksia, kuten esimerkiksi vaikka terveys, johon sisälle mahtuu sit paljon erilaista. Mutta tosiaan ei ole oikeaa eikä väärää tapaa siis tehdä tätä tehtävää, eli tämän on ihan vaan tarkoitus auttaa sua jotenkin miettimään, pohtimaan näitä asioita. Harvoin tulee tämmöisiä mietittyä. Otetaan tämän tehtävän loppuun viemiseksi noin 7 minuuttia, eli 10 vailla sitten jatketaan eteenpäin. Ja mä voisin tässä kohtaa jo sanoa, että tämä kokonaisuudessaan tämä harjoitus tosiaan löytyy Terveyskylän sivuilta. Ja mä voisin laittaa tuonne chattiin linkin, mistä se löytyy. Löytyy se ohje ja tätä olisikin hyvä aina silleen niin kuin säännöllisin väliajoin tehdä ja vähän pohtia näitä asioita, että miten omat voimavarat on ehkä muuttunut, koska ne muuttuu, kun elämäntilanteet muuttuu, niin että saako esimerkiksi kuukauden päästä voimavaroja vähän eri asioista kuin vaikka tänään. Eli se meillä muuttuu, mitä me pidetään elämässä tärkeänä tai mitä me haluttaisiin tehdä. Ei ehkä aina niin radikaalisti, mutta vähän sen kuitenkin. Jatketaan vielä hetki. No niin, sitten olette ehkä jo saanut
lopeteltua sitä omaa ympyräänne tai pyöräänne, ja vaikka ette saaneetkaan ehkä loppuun, niin se ei haittaa, sitä voi jatkaa myös myöhemmin. Tämä voi olla myös vähän jotenkin ehkä uuvuttavakin tehtävä tietyllä tapaa, että joutuu pohtimaan paljon kaikenlaista. Mutta nyt mä haluaisin mielelläni kuulla teiltä, että millaisia ehkä kysymyksiä tai ajatuksia tai kommentteja tuli tuosta harjoituksesta tai ihan mistä vaan oikeastaan, mitä nyt iltapäivällä ollaan käyty läpi aiheista, teemoista. Saa laittaa tuonne chattiin, mitkä asiat oli ehkä tuttu juttu ja tuliko jotain uusia ajatuksia tai havaintoja, mitä haluaisit ehkä muille jakaa. Sillä välin, kun siellä katsomoissa kirjaillaan chattiin kommentteja, niin mä huomasin, että mä palasin mielessäni siihen aika lailla ensimmäisiin dioihin, missä oli niitä sinisiä palluroita ja siellä oli niitä keskeisiä elämän osa-alueita. Ja nyt oikeastaan tuossa tuon niin kuin Janin hyvin inspiroivan puheenvuoron aikana niin huomasin, että rupesin miettimään, että miten merkitykselliset ihmissuhteet on aika keskeinen osa ehkä tätä kuviota. Ja ehkä se olisi semmoinen, kun kysyit silloin, että mitä sinne voisi lisätä, niin merkitykselliset ihmissuhteet. Kyllä, hyvä lisäys. Ja uskoisin, että ne varmaan aika monella tuossa voimavarapyörässäkin jollain tavalla kulkee mukana. Joo, juurikin näin. Ja jotenkin semmoiset, voisi ajatella, että ihmissuhteetkin liittyy jotenkin moniin näistä palluroista, mitä tässä jo on. Eli ne jotenkin, ei ehkä nyt ihan niin kuin suoraan, mutta jotenkin vaikuttaa just siihen jaksamiseen ja niin kuin niihin rutiineihin ja jotenkin tunteisiin ja ajatuksiin ja uskomuksiin, mitä yleisestikin on ajatuksista ja elämästä. Kyllä, joo. Tänään huomasin somesta Hetki kerrallaan nimisen blogin pitäjä oli somessa jakanut ajatuksia siitä, että miten krooninen sairaus ja kipu vaikuttaa esimerkiksi parisuhteeseen. Ja hänellä oli hirveän kaunis tapa kuvata sitä, että miten semmoisella yhteisellä lempeydellä ja myötätunnolla ja kärsivällisyydellä voidaan sitten yhdessä selvitä niistä haastavista arjen hetkistä. Joo, kyllä. Kipu koskettaa jotenkin niin kuin monia, tai että se ei ole vaan se itse kipua koskeva, vaan siihen liittyy paljon asioita ja se koskettaa läheisiä ja jotenkin niin kuin tietyllä tavalla, vaikka kipu nyt niin kuin harvoin ehkä elämään sinänsä tuo mitään hyvää, mutta sitten se voi tietyllä tapaa ehkä vaatia vahvistamaan tiettyjä asioita, esimerkiksi ihmissuhteissa. Et sen myötä voi tulla joku tarve sille, että täytyy tehdä tekoja siihen, että suhteessa voi esimerkiksi paremmin. Täällä oli muuten laitettu tänne chattiin myös tuosta voimavarapyörästä, että mulla tämä on kuin kurjen jalka, ei tällä ajamaan pysty, mutta ehkä hyppimään. Ja sekin on ehkä semmoinen oma suhtautuminen siihen, että vaikka se näyttäisi vähän hullunkuriselta ja ei ajattelisi, että sillä ehkä eteneminen onnistuu, mutta jotenkin sillä voi ehkä päästä eteenpäin. Voisiko sillä päästä alkuun?
vahvan hyppykepin varassa. Ja. Täytyy laittaa hyvät jouset sinne. Hei, kiitos sulle Petra, että olit tänään meille tästä aiheesta puhumassa. Tämä on kyllä tosi tärkeä aihe ja semmoinen, mistä ei ehkä riittävästi puhuta. Ja mun mielestä se, että meillä oli näin mainio osallistujakunta myös tänään täällä linjoilla, niin kertoo siitä, että tämä on tärkeä aihe. Joo. Erityisen iso kiitos Jani sulle oman tarinan jakamisesta. Oli tosi merkityksellistä ja etuoikeutettuakin päästä kuulemaan sun kokemuksia ja ajatuksia tästä. Ihan tosi suuret kiitokset. Joo, kiitos munkin puolesta vielä Janille. Ja kiitos, että saatiin tulla Suomen kivulta osaksi tätä teidän mahtavaa verkkoluentoviikkoa ja päättämään se toivottavasti hyvissä fiiliksissä ja hyvissä merkeissä. Ja ennen kuin vielä karkaatte linjoilta, niin Sonja ehkä laittaa tuonne palautelomakkeen chattiin, jonne saatte käydä heittämässä mielipiteitä ja ajatuksia. Kaikenlainen palaute on arvostettua varmasti kummassakin päässä, eli sekä meillä Suomen kivulla että sitten taiteen sulattamolla. Ja sen verran vielä sanon tästä, että Janikin mainitsi nuo vertaistukiryhmät, eli kannattaa käydä tuolta meidän verkkosivuilta esimerkiksi kurkkaamassa, jos kokee, että haluaisi semmoista niin kuin pohdiskelevaa tukea, niin meidän vertaistukiryhmät löytyy kaikki verkkosivuilta ja sieltä löytyy myös tulevat tapahtumat. Eli on esimerkiksi muutama teemailta vielä tulossa nyt loppuvuodelle, joissa on tarkoitus erilaisia aiheita silleen niin kuin pohdiskellen yhdessä keskustellen käydä läpi, niin ottakaa ihmeessä seurantaan ja vierailkaa somessa ja kiitos vielä ja kiitos teidän osallistumisestanne. Palautekysely tosiaan on teille nyt ponnahdusikkunana siihen näytölle lävähtänyt. Pääsette sieltä vastaamaan 2 kysymykseen. Ei vie aikaa pitkän aikaa. Ja tosiaan tallenteet ensi viikon alkupuoliskolla tulee Petran mainitsemiin paikkoihin, eli Taiteen sulattamon verkkosivuille ja sitten Suomen kivun YouTube-kanavalle. Laitan tuonne chattiin vielä myös mun sähköpostiosoitteen, että jos jotakin on mielen päällä, ette löydä niitä vaikka alkuviikosta, niin ottakaa tuosta osoite ylös, niin voitte sitten laitella mullekin viestiä ja kysellä perään. Ehkä tässä vaiheessa on nyt hyvä toivottaa kaikille oikein hyvää ja palauttavaa ja hyvinvoivaa viikonloppua. Joo, juurikin näin. Kiitos kaikille ja ihanaa viikonloppua. Kiitti, kun olitte mukana. Kiitti. Moikka! Moikka!